Seuraavaksi valtuutettu Valtanen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja kaikki paikalla olijat sekä etäyhteyksien päässä olijat. Vapauden liitto lupasi aluevaalien alla, että taistelemme paikallisten palvelujen puolesta, paikallisten terveysasemien puolesta, paikallisten paloasemien puolesta, jopa paikallisten vanhainkotien puolesta, ja sitä me olemme tehneet. Väestö ikääntyy Suomessa hurjaa vauhtia. Ja nyt kaikki ennaltaehkäisevä toiminta, mitä on aiemmin tehty paikallisissa terveyskeskuksissa, tulee jäämään pois. On sanottu, että kysymyksessä on raha. Totta kai valtio päättää, minkä verran me saamme rahaa tänne, mutta me voimme päättää siitä, mihin me sen rahan käytämme. Tänne puhutaan Porin Kuumasairaalaa, mikä on vielä monille hyvin häilyvä käsite, mitä se sitten pitää sisällään. Mutta aika kuuma sairaala siitä varmasti tulee, kun kaikki ihmiset jäävät vaille perusterveydenhuollon pisteitä omilla paikkakunnillaan ja jäävät vaille hoitoa ja lopulta päätyvät sitten kuumasairaalaan, niin en koe tätäkään hyvänä vaihtoehtona. Ja aluevaltuusto ei missään tapauksessa voi antaa omaa valtaansa pois. Me olemme luvanneet äänestäjille, jokainen, mitä olemme luvanneet. Miksi me istuisimme täällä, jos meillä ei ole minkäännäköistä päätösvaltaa? Olen täysin tämän keskustan esityksen kannalla. Pohjaesitystä en voi missään mielessä hyväksyä, eikä Vapauden liiton ryhmä voi sitä hyväksyä. Toivon myöskin, että pidätte mielessä sen, tässä on noussut moneen kertaan esille, meillä on niin vähän rahaa, koska valtio antaa meille niin vähän rahaa. Ehkäpä sitten taas kerran siellä ensi eduskuntavaaleissa miettisimme, ketä äänestäisimme sinne, että he lähettäisivät meille vähän rahaa tähän ihmisten terveydenhuoltoonkin, eivätkä lähettäisi sitä pelkästään sotimiseen. Jos mietitään asiaa, niin kannattaa seurata näitä aluevaltuuston kokouksia. Kannattaa seurata, mitä valtuutetut täällä äänestävät. Kuka oikeasti taistelee teidän hyvinvointialueen asukkaiden puolesta ja kuka menee ryhmäkurin mukaan tai on vaan hiljaa eikä koskaan puutu mihinkään eikä koskaan äänestä yleistä mielipidettä vastaan, jos se on helpompi. Kiitos. Kiitoksia.